Kuvaako se nyt ollaan menossa hakemaan runkoa maalauksesta. Se on hiekkapuhallutettu ja nyt se on maalattu hienolla värillä. Se on tuossa hetken päästä. Tulee se liike. Aika hieno hetki tämän projektin kannalta. Nyt päästään eteenpäin. Toivottavasti, että mulla on kaikki tarvittavat. Ainakin suurin osa tavaroista on hankittuna, jotta voidaan tehdä sitten asioita nopealla aikataululla. Niitä ei tarvitse enää odotella. Jotain täytyy tietty käydä hakemassa ja jotain tuotteja tällaisia, mutta ne pitäisi olla suht nopeat ja helppoa kauraa hakea. Moro! Tää kaveri tässä. Ai että tuli hyvän näköinen. On se erinäköinen. Aika nopea vilkaisu, niin on kyllä tosi tyytyväinen.